aika paljonkin pelaajia. Jos nyt jätetään vaikka niin kuin maajengi tästä pois, niin ketä on ehkä parhaita pelaajia, kenen kanssa olet pelannut? Kyllä mä sanoisin varmaan, että Christopher Olsson on varmaan yksi kovimmista pelaajista. Ei tule JJK:sta ketään. Ehkä toi... Meillä on mun kapteen Tommi Kari. No niin. Se oli. Oltais lyöty kiinni. Sä oot kyllä aikamainen narsisti, Tommi. Ei tässä mun muut voi sanoa. Mä voin kysyä, että tuu mieleen. Kalastelet tuolla hirveitä name-droppauksia. Härski jätkä.